Joo, Poitsu halusi tommosen minipyörä. Siitä pitäisi kuulemma tehdä semmonen temppupyörä, mutta penkki, tässä korottaa ja sarvet, mutta tässä on tämmönen systeemi, niin mitä nyt ei voi vaihtaakaan. Katsotaanpa mitä me saatais tehtyä tällä. Tämä. Jos käytettäisiin tätä vanhaa pyörää, niin näyttäisi, että se saattaisi mennä tuohon. Testataan. Joo, tässähän olikin näköjään tämmönen homma. Tuohan on aivan resu. Mutta jos ottaisin tuosta pätkä ja hitsaisin tähän jatkoksi sen. Sittenhän se vähän piteeniskin tuo. Joo, niin me tajetaan tehdä tuosta poikki ja tuosta ja tuo jatkoksi tuo. Mulla tuli semmonen ongelma, ettei tämä yllä enää tuo pultti. Niin tätä pitäisi jatkaa. Varmaan tämän verran otetaan hyvä. Katkaistaan tuo ja laittaa jatkoksi. Niin, tuo on vähän hiottu. Laittoi vähän maalia päälle. Ei ihan suoraan mennyt, mutta aika lähellä. Se ei haittaa, vaikka se vähän eteenpäin nojaa. Ja sitten on tuo pultti. Siihen tuo jatko. Nyt pitäisi yltää tämä. Kyllä sen pitäisi yltää. Ja laitetaan tuonne mutteri, jos se näyttää, että se on liian pitkä. Joo. Tässähän on tää Hello Kitty, niin pikkusen hiasi hiekkapaperina, vetää maalia päälle. Katsotaan pysyy. Joo, ja tämä penkkisysteemi, niin tässä on tää entinen ratti. Tässä on sopivaa putkia. Niin jos tuosta leikattais, tehäs kuluma tänne päin ja sitten tämä penkki tänne. Pikkusen kauemmas. Sillä me tajetaan tehdä kyllä nyt. Joo, testataanpa sitä. Joo, nyt hiasin vähän tuosta ja vähän maalia päälle. Semmonen, en tiedä pitääkö lyhentää vielä, mutta joo, otetaanpa niin tämä talra tuosta pois. Nyt on sitten totuuden hetki. Saanko nähdä, menneekö se tämä tähän? No niin, meni se siinä. Hyvin pysyy. Nyt pitäisi vaihtaa tuo panko kuulemma. Nyt Poitsu saanut tämmösen kaverilta. Laitetaan tämä. Vielä vähän nostaa sitä. Joo.
No niin. On tämä. Kestellään. No niin, tämä oli hyvä. Voi hetki. Joo. Se on entinen se.